Bulgarialainen askelkyykky. Loistava liike golfarille. Bulgarialaisen askelkyykyn pääkohdat. Ensimmäinen jalan korkeus täällä, mikä on tukijalka. Niin, että jalkaterää pystytään heiluttamaan ja tämän säärelinja suhteessa lattiaan mahdollisimman suora. Leveys niin, että saadaan tukeva asento olkapäiden alla jalat. Toisaalta taas ei voi olla liian leveä, koska sitten taas lantio aukeaa. Kolmantena säären suhde lattiaan suora. Paine keskellä jalkaa, mielikuva, että sorvaatte tosiaan jalkaterää lattiasta läpi ja liike lähtee sitten liikkeelle täältä alhaalta. Suoraan. Syvyys, polvi osuu lattiaan. Mikäli tuntuu, että syvyys ihan pohjalle on liian haastava, sitä voi alussa harjoitella vajalla kyykyllä. Sekä kyykkyä voi tehdä tuettuna golfmailalla tai puolisolla. Ja täältä haetaan tukea, jolloin se liike alkaa luonnistumaan.